No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja hei, pitkästä aikaa, tai no pitkästä ja pitkästä, tästä on jotain 4-5 päivää, kun mä olin lomailemassa, ja tehdään muutaman videon siinä saitteen, ja katsotaan, että osaanko mä edes tätä hommaa enää tehdä, koska siis tää on jo vaan jotenkin, niin kuin tuntuu kauhean vaikealta aloittaa uudestaan, tai en mä tiedä, onko se edes vaikea, että mä nythän se vasta selvii tässä näin, mutta kuitenkin. Objektiveissa ei näytä olevan mitään uutta, ja Milestoneissa ei näytä olevan mitään uutta, ja katsotaan, olisiko meillä tänään mitään Bundesliigan viimeisenä päivänä mitään uusia SBC:itä. Tosiaan voisi pikaisesti käydä myöskin noita vanhoja SBC:itä, mitä tässä tuli tässä siinä aikana, kun olin poissa. Mutta tänään on näköjään tullut Niklas Dörsch, joka on saanut jostain hienosta long range goalista, eli pitkän matkan longshotista. Ja 3 skillit, 4 weak foot, medium. Aika hyvän näköiset statsit tuommoiseksi CDM-ksi. Ja kaikesta tuli 85 ja hyvin boostaamallakin, niin saa kyllä vielä isommaksi. Mutta medium on ehkä vähän sellainen nii. 3 skillitkin on tässä kohtaa peli ehkä vähän sellainen nii. Mutta kiihtyvyys on todella hyvä, mikä on mun mielestä tosi paljon plussaa. Ja täällä on long shots 80. Siis mä en tajua tätä. Jos pelaaja saa siitä, että se tekee longshot maalin, niin miksei sillä boostaa niitä longshotteja? Koska se sai niinku pelkästään sen takia tänä moments-lapun, että se teki niinku todella hienon maalin pitkältä matkalta. Niin miksi se longshot on sitten 80? Niinku miksei sitä voi boostaa vaikka se 99 just, kun se on sen takia saanut sen? Niinku ketä haittaa? Ketä haittaa? Mutta no, shooting on ihan ok. Passing näyttää ihan okta kans, ihan jees, ei siinä mitään huonoa. Dribbling itse asiassa yllättävän todella hyvä, siis 98 agility, 99 balance ja muuten kaikki 90. Defending kanssa kaikki 90, kaikki relevantti. Ja fysikaalissa itse asiassa todella hyvältä näyttää jumping, stamina ja aggression. Ja tää kyllä ihan hyvältä lopulta näyttää, mutta en tiedä, olisiko kyllä vähän pieniä jotain ongelmia. Ja flare, CDML flare trade, se on kyllä aika jännä. Mutta 2 squadia vaatii, ottavasti ei kovin isoja, koska ei tämä mun mielestä ehkä ihan niin hyvältä kuitenkaan vaikuta loppujen lopuksi, että tämä pitäisi tosin paljon maksaa. Että mun mielestä semmonen niin kuin 83 ja 84 voisi olla ehkä ihan sopiva hinta tästä, mutta katsotaas. 84 ja 85, okei, okay, eli EA on vähän kalliimmaksi tän tuuponomin niin kuin minä, mutta tota. Mun mielestä tällä hetkellä taitaa 84 ja 85 olla aika hinnoissaan, en ihan siitä ole täysin varma, mutta niin, en mä tiedä, ei tää ehkä nyt ihan optimaalinen ehkä oo, mutta on tossa omat puolensa, ja vähän ainakin niinku noista statsien puolesta, niin vähän tommonen erilainen CDM niinku muut, et siitä niinku plussaa. Mut tosiaan sit meille tuli myöskin tää Quirkdeol tossa aikaisemmin, ja tääkin näyttää todella hyvältä, siis Just että tuota, pacea löytyy, defendingi, fysikaalia löytyy, dribbling, passing. Ja mä olisin muuten tehnyt tän, mutta mä sen redpikeiston Andikkan. Ja sillä on aika lailla täysin samat statsit kuin tällä. Ja se on vielä vähän pidempi. Ja siis tässä ei oikeastaan mitään huonoa. Mä oon kuullut, että tää on oikeastaan tosi hyvä. Ainoa, joka tässä on vähän huono, on toi high. Koska just high on se, että se kiitää ihan joka puolella maailmaa. Mutta muuten näyttää todella hyvältä. Ja siis noi dribbling statsitkin niinku topperille aivan uskomattoman hyvät, ja vielä niinku syöttely löytyy ja kaikkea muuta tämmöstä, niin on kyllä mielenkiintoisen näköinen lappu ja on pelkästään hyvää kuulu. Sitten tuli myöskin meille tää Anthony Modeste tänne, ja tää on vähän semmonen kuuluu kastiin objektive pelaajat, et niinkun niin, täällä on vähän semmoista objektive pelaajan statsit, ei mitenkään huono, mut ei kyllä oikeastaan mitenkään hyväkään. Tupla 4, high low, ihan hyvät statsit. Niin kun tulee kyllä niin kun tekemään tulosta, mutta sitten taas ei kyllä oikeastaan mikään kovin ihmeellinen loppujen lopuksi oo. Ja onko meillä tullut mitään muuta tänne? Benjamin Burr. Ja melkein on kaikista yli 80, ja siis laita hyökkäimillä on 79 defending. Ja mä en tiedä, mikä tää Burrigoodin tavalliset niin toi statsit on, mutta niin miksi nämä potmit on niin kun nyt sanonut tämmösiä hulluja boosteja? Tää saattaa olla, että on hyvät statsit niin ilman tätä potmiakin. Mut niin kun, tää näyttää siltä, että olisi boostattu niin kun enemmän kuin tavallisesti, niin en tiedä miksi tämmösiä boostaa sitten enempää niin kuin muuten. Se selvii meille itseasiassa Footbinista, mä ihan mielenkiinnolla haluan nähdä, että onks mä vaan unohtanut, että täällä on niin joku hyvä defending ja muuten tommoset hyvät statsit, että tää boostaa toista tommoseksi lopuksi. Sama tonalilla kaikista yli 80, mutta tässä kohtaa peliä ketään ei voi valitettavasti se kiinnosta.
Ja Team of the Seasonissa taisi olevan Bundesliga Touch Challenge ja Bundesliga 8 plus Double Upgrade. Ja siis nää on kyllä siis, tää on ihan käsittämätöntä. Siis mä en tiedä, siis Bundesliga näitä pikkejä ja näitä Premium Bundesliga Upgrade, ja mä oon tehnyt niitä yli 40 kappaletta. Ja mä en oo saanut yhtäkään totsia niistä. Siis taitaa joku gulashi olla niinku ainoa hyvä, minkä mä oon saanut. Mutta katsotaan mitä tämmönen 84 plussa systeemi vaatii. Tää vaatii 84 squad, eli tämmösen voi sitten tehdä. Ja tämmöisessä ehkä olisi jopa joku chance saadakin joku niinku noista totseista, koska yleensä niinku näistä pystyy saamaan, mutta niinku mistään muusta. Että niinku koko tän Bundesliga-totsin aikana, mitä mä oon niinku odottanut yli eniten, koska Bundesliga mä katon eniten, niin sit on jäänyt niinku tämmöksi, ettei täältä niinku saa yhtään näitä. Niinku se vähän pahalta tuntuu, mutta ei se nyt sinänsä kuitenkaan loppujen lopuksi niin paha oo, koska tosiaan mun jengi on kyllä tällä hetkellä aika hyvässä kunnossa ja tykkään siitä, minkälainen mun jengi on, niin ei sinänsä et kaipaisi mitään uudistuksia tai mitään kovempia pelaajia, mut on se silti vähän silleen, että olisi kiva jotain saada, mutta aina ei voi voittaa, ja joku viisas, mitä mä oon monesti sitaateissa sanonut, että you get what you get and you don't get upset, joten niinhän se menee, että ei saa liikaa masentua, tämä on kuitenkin vaan videopeli, jota me kaikki tykätään niin paljon pelata, ja taas tohon tommonen pelaaja, ja sitten vielä sieltä yksi kemi jostain, luulisi olevan aika helppo tosta noin, ja nää voi lähteä sinne, ja toi Andrika Silva, siis sitä on tullut ehkä noin 183 kertaa mun laskujen mukaan paketeista mulle tämän totsin aikana, joten ei ihan optimaalinen, ja mä veikkaan, että se tulee tästäkin, siis on ihan saletti, että tästä tulee se Andrika Silva, mutta hei nyt please, voisitko pikkuhiljaa antaa sitä totsia paketista, ja ei. Kingsley Coman. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Ei minään vuonna ei näitä totsien saaminen ollut näin tajuttoman vaikeeta. Siis Valioliigasta mä taisin saada jonkun yhden valiototsin tavallisesta paketista. Ja sitten niin kun tämän Bundesliga-aikana aikana mä en sanonut yhtäkään tavallisesta paketista tai mistä noista upeasta tai mistään. Niin pikkuhiljaa saisi alkaa niin tulla vähän enemmän noita. Mutta käydään nyt siellä Footbinissäkin katselemassa, että miltä siellä oikein näyttää. Ja sanokaa niinku tekijä, että onko teillä niinku tullut paketeista mitään? Että onko kuin helposti ne tullut vai etteikö te ole sanonut yhtään niitä? Mutta näköjään noin Cornerball League Aspects tuli takaisin. Noin League Aspects tänä vuonna on ollut niinku niin kuolleita, että niistä niinku ei kukaan ketään oikeastaan kiinnosta. Mutta otetaan tosta Dersh, Beauregard, Tonali. Katsotaan niitä huivoksi uudestaan. Tästä täällä oli muita, tuli toi Guardiola oli ainakin, ja mikästä oliko täällä mitään muita uusia tuttavuuksia. No Paulinho oli ainakin, niin Paulinhan mä itse tein jopa, joten sitä sen takia siellä ei näkynyt, mutta ehkä tässä nyt oli kaikki. Ja tosiaan tuolla Saudi-liigan totsikin tuli, ja siis toi Taliska on ainoa, mikä siellä on, ja siis Taliska maksaa 1,1 miljoonaa, mikä on ihan käsittämätöntä, ja onhan tuolla statsit todella hyvät, mutta 1,1 miljoonaa. En mä kyllä ihan nyt tosta niin tiiä. Mä katsotaan nää potmit ensin, eli Beauregard, joka on tänä vuonna sanonut näköjään 3 infogmia, ja sen tavallista sit näyttää tältä. Eli kyllä tää näyttää oikeastaan ihan niinku oikealta boostilta saavat, plus 10 on saanut, niin no okei, pacea ehkä vähän enemmän, shootingia vähän, mutta muuta aika lailla, että nää niinku infogmit on auttanut tässä aika paljon, mutta että mä en tiedä, mä tietenkin toivoisin, että niin kuin palattaisiin siihen vanhaan aikaan, että infogmien boostien suhteen, että niitä boostataisiin huomattavasti enemmän, koska se tekisi niistä infogmeista huomattavasti käyttökelpoisempia, ja siitä tulisi just niin kuin tämän tyylisiä lappuja, mutta vaan aikaisemmin pelissä. Koska jos miettii, että tämmöinen lappu niin kuin joku 3-4 kuukautta sitten, niin olisi ollut tosi mielenkiintoinen käyttää, niin mun mielestä olisi kiva, että niitä tulisi aikaisemmin. Just sama jollain Tonalillakin, tämäkin on saanut muutamia infogmeja, ja nämä on ollut ihan silleen ok, mutta ei näistäkään oikeastaan niinku ihan kuitenkaan tarpeeksi ollut, niin se vähän niinku boostaa sen enemmän, että olisi niinku tämän tyylisiä lappuja niinku vähän aikaisemmin, niin ei ketään haittaisi, se olisi ihan siistiä, mutta tässä kohtaa peliä näitä tämmöisiä alkaa tippumaan infogmeina ja tämmöisenä potmeina, niin ei kellään vaan niinku ole näillä mitään käyttöä enää. Mutta otetaan aika tää Paulinho, ja mä ajattelin, että tästähän olisi mun jengiin semmonen hyvä niinku syöttölautanen, ja voisi olla ihan kiva käyttää. Sitten mä tein tän, ja sitten tuli samantien se Bundes Guarantee, ja tosiaan mä itse asiassa voisin sen täältä pikaisesti näyttää vielä, eli mähän sain sitä sieltä Guaranteeista my man Erling Haaland, ja kuten näkyy, 29 peliä, 35 maalia, 5 syöttöä. En ihan älyttömästi tykkää tästä Haalandista tänä vuonna, siis
Musta tuntuu, että niinku Totti Lewandowski ja Haaland, kummallakin 98 shooting, on ollut ylivoimaisesti huonoimmat viimeistelijät, mitä mulla on tässä pelissä ollut. Et tuntuu, että niinku, jos on tämmönen niinku ihan älytön shooting, niin ei laita niinku mistään sisään. Et se niinku jotenkin on. Mut tässä näkyy jotain muutenkin myöhemmin. Itse asiassa Marquinhos kuuluu tällä hetkellä penkillä, koska mä käytän N-dikkaa siinä. En tiedä kumpi näistä on ehkä absoluuttisesti pökempi, mutta mä oon tästä N-dikasta tykännyt tällä hetkellä, ja se nyt linkkaa sopivammin ehkä tässä kohtaa mun jengiä, mutta en tiedä vielä. Pitää katsella, että mihin uomiin tää jengi menee, ja sitten tuossa Lalikatotsin aikaa. Se Lalikatotsis tulee olemaan aika paljon mielenkiintoisia nimiä, mutta joka tapauksessa palataan kuitenkin tähän näin. Eli hyvin tämmöinen tavallinen brasilialainen, 5 tähden skillit omaava, 3 tähden weak foot, mikä on kyllä vähän pettymys tälle. Muuten tämä olisi niin kuin aivan absoluuttinen hullu pelaaja, mutta tosiaan tähän mun nyt piti sanoa tästä näin, mulla oli jotain sanottavaa tästä, no se nyt meni täysin niin kuin ohi, mutta kuitenkin 3 tähden weak foot vähän huono, muuten näyttää todella niin kuin hyvältä, kai niin kuin tonne all around cam, ihan niin kuin täydelliset cam statsit, eli siis nopea, hyvä vetää, hyvä syöttelemään, hyvä driblailemaan, niin mitä muuta sitä niin kuin tuollaiselta kämiltä haluaa. Mutta ei kovin kalliskaan ollut, tällä jotain sitä 10K suunnilleen, ja tällä kun heittää vaikka Hunterin, niin kyllä noista statsit oikein hyvältä näyttää. Ja en tiedä, vaan vaihdosta vähän peluttanut tätä, mutta en ole kyllä ihan älyttömästi digannut. Sitten on Kvardiol, ja tämän kun linkkaa sitten Kvardiolin linkkaa ton Gulaksin kanssa, niistä voi kutsua Guardians of the Gulaksi, eli vähän niin Guardians of the Galaxy, mutta vaan niin Guardians of the Gulaksi. Ihan hauska sanaleikki siihen. Mutta tosiaan, hai, ainoa mikä on vähän pelottava tällä, koska saattaa heilua ihan missä sattuu. Mutta just joku ankkurin heittää, niin melkein maximi pace, maximi defending, maximi physical, tai jos ihan välttämättä haluaa, niin Shadow Wind heittää, mutta mä kyllä väittäisin sitä ankkuri on se way to go, tai jos oikein haluaa, niin voi ottaa enkinen, vaikka silloin nousisi joku kaikki yli 90 paitsi shooting. Ja en mä kyllä tiedä, ehkä tällaista välttämättä haluaisi laittaa, mutta se nyt vaan vaihtoehto kuitenkin taas. Ja sit meillä on tää tämänpäiväinen Nicolas Dursch. Ja mä oon niin pettynyt siitä, että ne ei antanut tälle longshot boostia. Siis kun tää siinä nimenomaan luki, että se sai sen jostain hullusta longshot maalista, niin miksi sitä voi boostata sitä longshottia sitä isommaksi? Mä en niinku tajua tätä, koska se vaan kuuluisi siihen asiaan. Tai sama jos joku tekee hienoa, mä muistan joskus oli se, että sai moments tämmösen SPC-lapun siitä, että scored an insane goal from a free kick, eli teki hullun maalin vapaaputkusta. Sitten se vapaaputku tuli joku 64. Niinku silleen, miksi? Mutta tästä saa oikein niinku täydellisen CDM:n itselleen, eli pacea, vaikka ankkuri heittää, niin pacea, defending ja physicalia. Ja tosiaan toi dribbling on myöskin todella hyvä, eli se on aika mielenkiintoinen, että tuolla pystyy pelottamisella pohjapelaajana, niin pystyy pelottaa tuommoista todella niinku agiilia, ketterää pelaajaa. Ja täällä on hyvin monta vaihtoehtoa, mitä tällä voisi heittää. Jos ei ole semmoista ihan täyttä CDM haluaa, niin ehkä niinku enkinen voisi olla hyvä, mutta sitten jos on täyden CDM, niin ankkuri väittäisin kyllä, että on. Mutta tämä ei kovin kallis vaihtoehto ole, että jos puuttuu Bundesliigasta just niinku CDM, niin tämä oikeastaan siihen on tosi hyvä, mutta niille, joilla on aika himojengejä, niin mä veikkaan, että tämä ei kyllä ehkä tule sinne riittämään mitenkään. Mutta joo, ei kai täällä nyt enää ollut mitään muuta ihmeellisempää. Ja tosiaan takaisin ollaan työnäykässä ja taas videoita alkaa tulla tavalliseen tahtiin ja ehkä enemmänkin. Mutta tosiaan kiitos hyvin paljon katsomisesta. Me näkyy taas kun uutta kontenttia, eli huomenna, koska huomenna tulee La Liga Tots ja siellä on kyllä ihan hulluja lappuja. Tulee siis ihan hulluja, siis aivan käsittämättömän hulluja lappuja. Ehkä vielä paremmin kuin Bundesliga. Mä en tiedä, tekeekö EA nyt tässä semmoista, että niinku community oli hyvä, sitten oli Valio, mikä oli tosi hyvä, sitten on Bundesliga, mikä oli tosi hyvä, ja nyt tosi tulee vielä La Liga, mikä on joku tosi hyvä. Niin onko sitten niinku Serie A ja Ligue 1 niinku silleen tosi hyviä? Se selvii sitten, mutta joo. Kiitos katsomista, menee kyllä sitä kuuta kontenttia, ja joo. Mä kuittaan ja kiitän, ja hei.